Ai me ollaan vielä kuitenkin kavereita. Joo niin, morjesta. Jep, no oliko tämä semmoinen mitä sä luulit? Kyllä mä ajattelin, että se ehkä jotain jossain ikkunassa. No ei hän nyt niin kauheasti. Eli laukausvarma. Sehän on. Ja sitten kauhean yllätys, että hän tykkää ihmisistä hyvän tahtoinen luokse päästävä avoin joka tilanteessa hyökkäystenkin jälkeen. Sitten kovuus eli se muisti. No hieman pehmeä tääkin on. Et vaikka se tossa mennä köpsötteli, mutta sit näkyis niinku niitä tiettyjä semmosia juttuja, että kun se suuti telkkaakin niinku pois. Että hän niinku vihelteli, että hirvittää, mutta en kattele, niin jos se häviäisi. Et pikkasen silleen, mutta ei missään nimessä siellä alarajoilla, et ei lähetele pehmeetä kuitenkaan, ihan reippaasti niin kuin menee. Et ei hän niistä kauheasti järkyty. Sitten temperamentti. No joo, kyllähän tää tämmönen kohtuuvilkashan tämäkin tyyppi on, että mennä tallaa semmoittis tasaisesti ja tyylikkäästi vaan, että ei siinä mitään. Et pikkasen se sais niinku joihinkin asioihin hän ottaa kantaa hyvinkin nopeasti, mutta sitten taas jotkut asiat hänen mielestä on ihan niinku, että joo, että mä nyt sit tiedä, onko tää sen arvostakaan. Et kannattaa, että tossa tynnyrillä, anteeksi me naurettiin ihan hirveästi, koska tynnyri tulee, niin hän vaan... Se oli niin hyvä, kun se meni Jorma melkein nosti laukan, kun sit kun se muutama nopeet, ei hän kauheasti. Kyllähän sit sillä olkas yli vilkase, jaa. Joo. Ja normi hermottaa hieman rauhaton. Tää on tyhmä sana, sanoisinko, että suhteellisen rauhallinen. Se mikä meillä on se vanha joskus on. Ja taisteluhalu, no se on plus 2p kohtuullisen pieni. Että tossa, vaikka se leikissä sitten me saatiin jumpata sitä ennen kuin se oikeasti alkoi siihen. Ja sitten kelkkaa vastaessa on oikeasti taistella reilummin ja sama meitä hyökkäjiä vastaan, että pimessähän se meni, että kohtuullisen pieni se on. Sitten puolustushalu. No eihän hänellä halu ollut, että haluton, että hän käveli sinne sun selän taakse ja vähän hoho ja viitikkä hoitaa ton ukkelin pois tosta. Hän oli sitä mieltä, että ei hän viitti. Ja sitten terävyys, sitä siinä nyt kumminkin sit on, että heti kun mä tuolta rapsautia tuli esiin, niin heti alkoi sanomiset. Ja aika pitkään se uskalsi pitää puolensa, mutta sitten kun se on pikkasen pehmeyttä, niin sitten hän teki aina silleen, että hän pyörähti ympäri ja karjasi ja pyörähti ympäri ja karjasi. Ja sitten kun mä olin tarpeeksi lähellä, niin hän sanoi, että nyt menee kuppinuriin, että nyt mä en enää tykkää, niin sitten se loppui siitä. Mutta heti palautui taas. Ja sitten toimintakyky, se on plus 1p kohtuullisen pieni. Nyt toimii kyllä, mutta pikkasen ehkä saisi potkua olla sille enemmän siinä. Tuossa kelkallahan jouduttiin jumppaamaan, mutta hän oli sitä mieltä, että mä en tommoista kamalaa tyyppiä viitti kattella edes. Mutta eihän siis niinku se haitannut, kun tuli katsoa, ei. Hän niinku katsoi Joo, sen niin vaan. kun sit hän oli, kun sanoi, että tulee nyt vaan, niin sit hän on ihan joo. Mutta eihän siihen itsenäisesti pyrkinyt sitä ratkaisemaan, että hän vaan, että niin veti ihan samaa. Pluspiste jo 156 ja sitten yksi vähennyspiste meni tuosta puolustushalusta, 155 Esko. Ihan mainio pikku kaveri hän.